Niin, morjesta vaan kaikille. Se on Konsta uuden videon parissa. Ja tänään me pelataan piilosta mun kavereitten kanssa. Ja tuonne huutakin ja ne lähti jo piiloon ja mä etin ja tänään tulee kaverin synttärit ja niin me tultiin, niin me vähän pelataan piilosta ja kaikkea tämmöstä. Ja nyt kohta mä lähden varmaan etsimään niitä. Nyt mä lähden etsimään noita yhtään minne ne meni. Katsotaan minne ne meni. Mä en ihan tiedä mihin ne meni. Mutta nähdään kohta. 2000 years later. Ja omenamies. Joo, mä omenamies. Mennään kellariin. Ei vaan mennään tänne. Me mennään tänne. Okei, siis niinku... Oikein toi on vitsi vaikea, että mulla on tää läppä tässä. Siis mulla on etsiä. Nyt ei tuu näkyy sit. Nyt tulee ole niin pimeä. Oi jumala, täällä ei näe yhtään mitään. Katsotaan tätä. Joo, oi jumala, ei täällä näe yhtään mitään. Siis niinku, toi on ihan kusinen piilo. Siis niinku... Ei mä pysty laittamaan tosta. Kattokaa. Tää on ihan niinku, toi on hirveä paikka. Oikeastaan. Ei, laita mun kuvan. Siis niinku... Täällä ei niinku... Hei, tiedätkö sen vanhan käyttäjän, yhden tyypin vanhan käyttäjän varas 122? Tai parhaimmat pelaajat. Mun kanavan nimi on siis Tampio Kotitonttu, tiedän. Ja mulla ei oo oikeesti tonne. Mulla ei oo kanava, mulla oli TikTok-käyttäjä, niin mut se bännättiin, kun en mä tiedä. Mun isoveli bännässä. Vähän ärsyttää, mut ärsyttäkää Fortissa, jos pelaatte. Ehkä, kuitenkin Sveaty_Juspa. Ajatelkaa sitä, että mun Fortissa mun V-buksit pöllittiin. Sen isoveli giftaa sen käyttäjällä, niin kuin tän omenamiehen käyttäjällä. Ja käy se kameran minun kautta. Ei, mä oon tosta. Ei, nyt otat kuvaa. Mä en saa. Nyt se katso, olkaa hiljaa. Jos tää videossa on muu, niin älkää välittäkö. Mulla on sit vähän lyhyempi video. Tää on vasta 2 minuuttia kestänyt, mutta mulla on ehkä vähän lyhyempi. Älä kus. Okei, no niin. Nyt me pidetään hetken taukoa. Joo. No niin, 2 minuutin päästä taas tälleen. Äsken meni 2 minuuttia. Mulla on vieläkin täällä kusisessa kopissa. Niin mä äsken pelästyin, että onko tossa joku, mutta se olikin vaan joku valkoinen takki, mikä näkyy. Tää on oikeesti vähän jännittävää, kun me ollaan ihan täällä. Noniin, me hetken Paljon sampia. Nyt tänne tulee joku. Me ollaan siis täällä jo. Turpake. Ota video pois. Noniin, meidän pitää lopettaa hetkeksi, jos joku tulee tänne. Okei, tänne tulee ihan joku ääneen. Niin, täällä on ihan joku. Joo, just tässä näin. Varmaan Näkyy. Niin, siis ollaanko me tässä? Me ollaan varmaan pikkuja. Tyyliin. Okei, hetkinen. Nyt tulee pian. Nyt tulee tauko. Nyt videon me jäädään. Me lähdetään nyt. Ei, hiljaa. Oi, mene. Äkkiä. Mene siis. Nyt tulee joku. Ja siellä on jo Oliveri! Ja siellä on Oliveri! Mikä vittu sit? Krister nähty! Ui saateri, mä pelästyin! Mä arvasin, että täällä on joku! Sä et kuvannut ees! Se
Eli tosiaan nyt mä otin Kristerin kiinni ja mä pelasin ihan eli nyt kattakaa. Täällä näin. Joo, täällä mä kuvailen. Mutta mä lähden nyt etsimään. Eli morjesta vaan kaikille. Tässä on omenamies. Tässä on tosi paljon jengiä paikalla. Nyt mä menen piiloon. Mä oon mun kaverin tykönä. Mä menen tänne verhon taakse. Täällä on tämmönen verho. Mä menen tänne taakse. Niin toivotaan, että mä voin. No niin, nyt mä joudun etsiä. Tein Kristerin kiinni ja mä pelasin ihan Joo, eli mä olin nyt kattakaa. Täällä näin. Joo, täällä mä kuvailen. Joo, mä olin siis ton verhon. Mä olin ton verhon takana. Mä säikäytin Väinö ihan täysin. Älä lopeta. En lopeta. No niin, nyt mä joudun olemaan etsiä mun Väinön kanssa. No niin, mä menen vaikka yläkertaan. Että mä jätkin. Väinö meni siis keittiöön. Väiskit! Joo. Tuuks yläkertaan heittimeen? Mä voin. Eli mä oon siis Kaikki yläkerrassa. on tuolla ihan alhaalla. Sitten katsotaan sängyn alta. Ei ollut täällä. Ei oo siellä. Eli siis tuolla ei ollut. Eli oltiin äsken vierashuoneessa, makkarissa. Olisiko täällä joku? Ei. Tuossa oli joku kaappi. Olisiko täällä sängyllä joku? Ei. Tuollako? Mä menen alakertaan. Sama. Mä oon tutkinut melkein koko yläkerran. Eli siis mennään takaisin alakertaan. Tai jopa kellari. Siellä on Väinö koirahuone. Joo, ei mennäkö sinne. Mennään alakertaan. Me mennään. Mennään siis kellariin. Mennään ihan alas. Mennään kellariin. Joo, kollari. Kellari. Kollari. Niin, ja nyt toivotaan, että me löydetään ne. Missä nää jätket on? En mä tiedä, mutta jos nää nyt pelättää meitä, niin mulla on pettää. Se on. Mulla ei hajukaan. Kato, kuka se siellä. Onks täällä joku? Jaa, Iiro jäi. Ai kato! Joo. Eli siis Iiro jäi. Kuinka kuvan? No, en mä oikein halunnut. Mä silloin. Ja sitten Väinö. Me näettiin muita. Kato, siellä on Joonaskin. Kato Joonaskin. Kuka se on? Onni. Onni jäi kiinni. Onni jäi. Eli siis Onni. Haetapa ite. Onni jäi kiinni. Mitä? Ei mulla ole liveä. Hei, tuolla on Väinö joku! Mitä saatana? Siellä kuiskitaan! Nyt turpasauna. Missä? Mä menen. Kuka vittu? Joonas ja minä sit hajan. Täällä on Kuka on Tuskei? Joonas lähti yläkertaan. Siellä on Joni löytyi. Ei, Väinö! Ja siellä on Oliverkin. Joonas! Oliver löytyi. Mikä vittu sit edes? Joonas! No niin. Lähti yläkertaan silloin. Okei. Eli siis. Ei kun siis anteeksi. Ei oo loppu just silloin vitsin edes. Ei oo loppu just kun tää peli loppuu. Sitten mennään. Sitten yläkertaan takaisin. Annas oli kuulemma menossa sinne. Mä en kyllä tiedä, onks tässä mitään järkeä. Yläkertaan, se lähti. Mä en tiedä. Parasta kuvanet videoita. Mulla loppui video äsken sitten. Aloita uusi! Väinö, mä lähetän tän sulle ja poistan tän, koska mulla on liikaa tilaa menee aina. Joo. Eli siis onks täällä joku? Täällä ei ketään. Eli siis nyt ollaan toinen keittiö käynyt. Me menettiin siellä ja sammuteltiin. Laitettiin tauon tälle kameraan varmaan 5000 kertaa. Siis onks se nyt oikeesti tää keittiö? Ei se oo siellä! Joonas lähti ylös ainakin portaispäätelle. Ei se ainakaan alhaalta. Joonas se taas kaapistus. Ei se ainakaan Mä olin tuolla verhon takana. Arvaa kuinka paljon mun selkä pakee siinä vaiheessa. Jollei se on sit jo helaa vähän.
mennään siis vinkille. Sitten kattoo yläkertaa. Miten se nyt haluaa sanoa? Eli joo. Missähän se Joonas Boonas on? Ei ollut siellä. Ei oo tuolla. Ei se oo tuolla. Corridor X! Wow. Ei se oo tuolla. Mä yritän kaikki arvokkaat kartat. Joonas ei oo vielä nähty. Joonas on kyllä ollut lähtenyt taas. Oikeesti? Joo, onko se vähän vaikea? No, onko se nyt kyllä? On. Okei. No mä sanoin, että pitäisikö... Osaatko se niinku sensuroida? Mä lähetin sulle. Ei susta kannata kuvata. Mä lähetin sulle. Joo, mutta ei mä ilmoitus. Mä tein se sitten. Ei mä paljon. Tehdään niitä, Mä edin se illalla. Muida. Et kun maanantaina niin mä oon koko ajan joku vieressä, niin että toinen kuva, niin mä otin vieressä, niin vähin päästä videolla. Joo. Kuka on kumpari? Onko se kumpari? Ei, mä en tiedä mies. Mistä me täällä keittiö ei tullut? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No niin, morjesta vaan kaikille. Täällä on Iiro. Täällä on Iiro munkaan. Mennään kattoo, missä täällä on porukkaa. Oisko, mä en oo ihan varma, täällä en tiedä. Juni ja Oliver löytyy. Tosissas. Hyvä yritys. Ketäs täällä kaapissa on? Ketä sä oot? Mä näin sut. Sä oot Onni. Täällä Onni löytyy. Missä? Ja Väinö löytyy. Nyt on äijä paljon, jotka löytyy. Tosissaan. Joo. Mennään kattoo alhaalta, Iiro. Mennään kattoo alhaalta. Tosiaan nyt täältä äijä on löytynyt ihan hitsin monta. Mennään kattoo, onks taas joku tää saunas. Ei oota mua. Missä mekin oltiin viimeksi Iiro ja Onninkaan? Ei näy ketään tällä kertaa saunalauteilla. Hei, tuossa löylyy. Kuka heittää löylyy? Mennään kattoo. Mulla pitää täällä Morjesta vaan kaikille. Ei täällä oo ketään. Mene. Mulla hyvinkin vois olla. Joo. Mä menen kattoo täältä. Hyvää päivää. Mikä hyvä. Mullakin on taskupuolossa. Mistä ei enää mene pois? Pois täältä. No niin, nyt me Iiron kanssa vedetään täällä niinku hullut. Konni sanoi, missäs äijät? Hei. Tonne ei saa laittaa valoja päällä tonne huoneeseen, jos sä et käy etsimässä. Joo, mä tiedän. Ne ei saa laittaa. Niin. Ei saa laittaa, koska sit se ei oo sitä hauskaa. Ei. Pitäisikö meillä haamupiilosta, että otetaan kaikki valot koko kämpästä? Ei. Joo, kuvataan siitä. Puhelimen valolla. Joo. Mennään kattoo täältä. Mennään kattoo, että onks tässä... Nähdään me tilanteet, että missä me ollaan. No. Me ollaan tällaisessa... Kato, tässä on Iiro taas. Sitten täällä on... Ei kun ei mitään. Onks tää... Kattokaa, sängyllä ei oo ketään. Siellä ei oo ketään. Katsotaan, ei. Ei tiikata niinku, että täällä ei ole ketään. Joo, mut katsotaan mä tsiikaan, täällä ei oo ketään. Siinä on taas joku kisuli. Siinä on meidän kissa. Se on löydetty. Ei. Missä kaikki on? Ketkä kaikki on löydetty? No ainakin Väinö ja Oliver ja Juni jo. Täällä on ihan pimeä. Missä on valot? Ei. Tuolla alhaalla on ihan pilkkopimeät ja sinne ei saa laittaa valoja päällä, vaan minkään tulisi. Joo, okei, mut... Ota valot pois. Paitsi jos joku murtaa jalkansa. Niin, no silloin saa. Ei oteta tästä nyt valoja pois. Voit mä Okei. niinku... Se on tää valo. Onko mulla vieläkin video päällä vai vaihdaanko mä video? Eikö ei? Ei. Kuka yrittää siitä? En mä oo ainakaan. Mä olin äsken. Mä olin äsken etsiä. Onks pakko olla kun mä olin äsken? Kuka on siis etsiä? En ainakaan mä olin äsken. En mä tiedä, mutta ei se taisi. Laita valo nyt jo päällä. Kuka jäi ekana? Ketä jäi eka? Peno. Ei se oo salamaa päällä. No ei se Oliver ei ainakaan nähnyt. Ääni Junia. riittää. Oisko ollut Oliver? Ääni riittää.
Se Oliver oli. No okei, mä voin olla etsiä. Joo, tää on haamupiilosta. Mä en tiedä, mulla ei liitä vai ehkä kuka mun pari on? No haluatko se? Mä olen Joonas. Joo. Tai mä oon jo. Mutta onko mä pitää myös sitä kännykää joskus? Joo, jossakin. Oot sä Oliveri, kun Ei vielä, älä vielä. Älä pois, älä laita kättä tuohon. En mä tiedä, Krister pois piilos! Haamupi! Saatana! Ei tätä videoa kattoo varmaan 5-vuotias tai 1 tai 2. Aivan saakeli Sam! Piilos! Krister pois piilosta! Älä laita millekään pikku. Krister pois piilosta! Iiro kävi kattoo! Iiro, eikö sä nähnyt? Mikä se peli-idea on? Haamupiilosta, haamupiilosta. Piilosta! Eli? Ketään vain. Joo. Mä voin tulla. Mut mä uskon, että kaikki on tuolla ihan alhaalla. Melkein. Ei ole täällä. Ei oo siellä. Eli siis tuolla ei ollut. Mä menen alakerta. No niin, nyt me ollaan alakerrassa. Joo, ei mennäkään sinne. Mennään alakerta. Eli nyt, oi saatana. Nyt me mennään ihan alas. Mennään kellariin. Joo, kollari. Kollari. Nämä jätket nyt peläyttää meidät, niin... Missä nämä jätket? En mä tiedä, mutta jos nää nyt peläyttää meidät, niin mulla pettää. Missä nää on? Yliso. Kato, kuka se siellä. Onks täällä joku? Jaa, Iiro jäi. Joo. Ja nyt kato, siellä on Joonaskin. Eikö kuka se on? Onni. Onni jäi kiinni. Onni jäi. Haetapa ite. Mitä? Ei mulla on liveä päällä. Mitä saatana, mä tuun. Nyt turpasauna. Missä? Mä menen. Kuka vittu? Täällä on tuskeis. Kukahan vittu? Kato siellä Juni. Ja tässä oli tosiaan Junin ja Oliverin eli Juspan ja Omenamiehen piilot, mitä ne selitteli, niin tässä ne piilot oli niinku sit oikeesti, et joo, saatte antaa palkinnon niille jo. Juni löytys! Ja siellä on jo Oliverkin! Onks täällä vielä joku? Mikä vittu sit edes? Joonas lähti yläkertaan. Ei kun siis anteeksi! Ei! Siis vitsin edestä, sori. Joo, ja Joonas lähti yläkertaan. No joo, se huomaa. Mut mulla ei oo kyllä hajua kamerassa on. Se meni yläkertaan, se lähti kuvaa. Joo, kuvaa. Eikö sä oo kuvannut yhtään? Miksi? Väinö, mä lähden tänne sulle ja poistan tän, koska mulla on liikaa tilaa menee aina. Joo. Kato, muista ei riitä. Joo. Voisi vähän muita kertaa, mä pitää kuvaa taas pidemmän. Joo, mä... Onks pääsääskö tää? Ei oo kato. Moro! Me vedettiin siellä ja sammuteltiin. Laitettiin tauolle. No. Varmaan 5 000. Siis onks se nyt oikeesti tää keittiössä Joonas? No ei... Joonas lähti ylös ainakin portaispäätälle. Ei se Portais. ainakaan alhaalla oo. Ai ei vai? Ei se ainakaan ollut siellä. Joonas on varmaan silleen... Varmaan Onni on jäänyt kiinni. Jollei se on sit jo velaa päässyt. Jollei se on jo taas mennyt alakertaan. No Onks se... Ei oo. Onks tää? Ei. Ei se ollut tää, mä katoin. Lopeta Onni. Homo.
En mä kyllä juonostaa missä. Kissa. Missä se Joonas on? Mä kyllä niitä on kaikki arvokkaat kortit tosta. Mutta missä se Joonas on? Siis Joonas on tyyliin lähtenyt niin. Häh? Osaan. No, mä kuulen jonkun vieressä, niin mä otin vieressä, niin mäkin pääsen videolle. Joo. Noniin. En mä tiedä mut mihin saat. Onks Joonas? Onks sä mun pari? Joonas! Mä en oo kiroillut. No siis jos joku näkee tän, niin mä en oo kiroillut. Tai oma, mut se oli vahinko. Häh? No sitä just kun ei oo. Se on pakko olla täällä näin. Ihan pakkaa. No. Näitte huoneessa. Kato! Joonas! Joonas oli kaapissa! Joonas oli kaapissa! No niin, joku painoi nyt se mun video pois päältä! En. No joku muu kuin äiti tosta ovesta. No lähetä se mulle se toinenkin. Pystytkö sä editoimaan noin? Laittaa nyt. No niin, alakerta. Mene. Joonas oli siellä yhdessä paikassa aika kauan. Mitä helv... Uudestaan! Miksi? Aina tuntuu. Mä tiedän hyvän piilon. No niin, nyt alkoi uudestaan. Tässä oli niin saakelimoista sähdäys. Sit vittu. Mä hajannut. Hajannut. Kusikään. Nyt me ollaan vielä piilossa. Oliver, mitä sä teet? Ei vittu. Varmaan tää en tiedä. Hyvä yritys. Ketäs täällä kaapissa on? Ketä sä oot? Ei vittu, se on vielä. Ei mä kuulin. Voi vittu. Et sä voi olla tosissas. Ei. Joo, me mennään vähän liventubiin. Ei. Mennään vähän syömään karkkia. Sä katot mun serkku. Onko oot tässä serkku? Kusikään. Mulla kittaa. Tosiaan me jäätiin kiinni. Tosiaan me jäätiin kiinni. Joo. Se mä tässä kävi. Joo, mä arvasin, että ei olisi kannattanut mennä sinne huoneeseen. Ujuma. Väinö, mitä sä teet? Hyvä. Ei olisi kannattanut mennä sinne huoneeseen, Väinö. Mennä huoneeseen. Noitte huoneeseen. Ei, mutta se on just hyvä, että me mentiin sinne. Koska jos me oltais menty johonkin muuhun paikkaan, niin se on niin hyvää. Tonne ei saa laittaa valoja päällä tonne huoneeseen, jos sieltä käy etsimässä. Joo, mä tiedän. Ei saa laittaa. Ei saa laittaa, koska sit se just on hauskaa. Pitäisikö meillä haamupiilosta ja otetaan kaikki valot koko kämpästä pois? Joo! Me voidaan pelata puhelimen valolla. Puhelimen valot. Joo! Ota, mä annan teille kausia, koska... Sitten kun mä haluan katsoa tätä. Mulla on oikein 40 kuvaa nyt. Onko? Et voi. Ehkä. Voi. Silleen pysty kääntää kameraa. Ei niin, mä tiedän siitä. Oliverin puhelimella ei pysty kääntää kameraa. Ei se haittaa. Niin? Mieluummin tällä, koska tällä pystyy puolustaa kameraa. Ei mä kuvaan tällä ja sä kuvaat sillä. No niin. Ei mun mä kuvataan tällä. No niin, mennään nyt piiloon. Nytkin, jo. Eihän tää rundi ois loppunut vielä. No ei kyllä. Hyvä. Täällä alhaalla on ihan pimeät sitten. Ja ylhäälle pimeetä! Täällä alhaalla on ihan pimeät sit. Mitä tässä on valot? Eikö se tää? Tuolla alhaalla on ihan pilkko pimeät. Ja sinne ei saa laittaa valoja päällä, vaan minkään tulisi. Joo, okei. Otetaan valot pois. Paitsi jos joku murtaa jalkansa. Niin, no silloin. Ei oteta tästä nyt valoja pois. Vaikka mä niinku... Se on tää valo. Okei, mulla on vieläkin video päällä. Vaihdaanko mä video? Ettehän tulee valo.
Saa. Ei. Koitetaan. Siis. Paina. En mä oo ainakaan. Kato. Miksi maljas? Tuo voi pausuttaa tosta. Siis ettiä. En ainakaan mä maljas. En mä tee. Laita valo nyt jo päällä. Ei tässä kuka jäi ekana? Humppaa. Jäi eka. Venaa. Eikö sit saa salamaa päällä? No ei se haittaa. Ääni riittää. Oisko ollut Oliver? Ääni riittää. Kyllä se Oliver oli. No okei, mä voin olla ettiä. Joo. Mä mennään haamupiiloon. Mä tiedän, mulle ei Nyt sit mennään. Tää on haamupiilus tosiaan. Mä laitan valon päällä. Mitä näkee jotain. Tää mun valo on kyllä niin kirkas. Ei mennä sinne, siellä on valot. Ei saa. Oh shit. Ei, otetaan tää peli tänne. Noin. Ollaan täällä. Valo pois. Ei haittaa vaikka meitä ei näy kun... Tuni, miksi sä tungit siihen? Koska täällä on pari. Oh shit. Tulee. Joo, tsikataan tää huone. Tää on sus huone. Toi on sus huone aina. Siellä ei näkyy. Hono! Hei, onks tässä joku? Väinö Juspa nähtiin! Et sä voi nyt olla tosissaan. Eli tosiaan nyt me jäätiin kiinni. Tää on vähän huono. Tää on vähän huono nyt kyllä. Hei, pitäisikö... Menette palataan tossa. Kusikään. Mä miettiin, jos täällä olisi vaikka joku. Täällä on kyllä joku. Aika varmasti. Ei! Ole joku Miksi jääkaappi. täällä on ketään? Joku jääkaapissa. Miten täällä ei oo ketään? Siis mä luulin, että tää on niinku paras paikka, mitä voi olla. Täällä on ketään. Mä en tiedä, mut kelaat jos... Uuniin seuraavan raundin. Minne? Uuniin. No ei mennä, mistä paistetaan kalkkunaa. Me ei ole kanaa. Nyt pitää katsoa tää huone meidänkin. Meidänkin pitää katsoa tää huone kunnolla. Peloteet! Saatana, mä pelästyin! Ei perkele! Miksi tuolla valuu päällä? Niin mäkään en tiedä. Tää ovi kyllä saa mennä. Ei väärä valo. Miksi tänne laitettiin valo päälle? Koska toi Joonaksen äiti tulee. Äiti tulee. Otetaan nyt tuossa. Joo, no niin, mä jään. No niin. Eli tosiaan nyt me ollaan täällä sohvalla köllöttämässä. Täällä ei näe mitään, mut kuitenkin. Eli me ollaan täällä sohvalla. Tuolla on ne jotkut ettijät tuolla noin. Ja... Sitten ei meillä ole täällä mitään hätää. Et. Ai vittu. Marmelaadi. Miksi karmelaadi? Koska mut siis on pamelaani. Juu mitä? Mut siis mä laitoin nyt kärnäkän tähän hetkeksi lataukseen. Et päästään taas kuvaa. Te näette lisää kontentteja. Juu. Muuten tästä ei tullut yhtään mitään. Muuten tästä ei tullut hevon viit. Moro! Missä jengi on täällä? Aina se yksi on uunis. Sitten se on kana. Ei. Niin. 20 minuuttia. Olisiko voin mennä sanoa, että tulkaa pois piilosta? Mä en jaksa enää venää. Mennään se on suoraan ruja. Meillä on valo päällä, näet mulla. Ei kannata kaikkien pitää sitä valoa päällä, saatana. Siis saakeli. Jättiiskö yhtä menee pois piiloista? Mä laitettu varmaan tää koko kämppä läpi. Kusikään. Sit mennään. Tästä lähti ovi irti. Oho, no se ei ollut mun vika. Mä oon ihan edes näksä. Joo, älä nyt saakeli mitä mä näyttämään. Sun pää onkin kiinni. Kestä nyt tulee? Chick on. Big ass penä, big bass penä. Woo. Teettekö nää? Miksi? Siis tuolla ärsyttävä täällä ei enää yhtään mitään. Tää on kakottava auto. Siis kuka täältä nyt puuttuu vielä? Mene, onks älä sano! Kuka täältä puuttuu? Terve! Ui saakeli, mä menen
tänne seuraavaksi. Joo, tuo on hyvä paikka. Venä, millainen pohja siellä on? Siellä on kyllä maata. Siellä on vaan maata, okei. Kato Juni. Ei tuonne kannata mennä. Ei kannatakaan kyllä. Ei kannata. Meppat mun edestä! Täällä on kylmää. Joo onkin. Ja Samberin kylmä. Joo, kaikki on jäänyt vielä kiinni. Joo. Kaikki voit meidän haittaa. Ei saa edes kiinni. Se yksi oli kiinni. Hei, jättetään se yksi vielä. Miksi Veeti on? Ei Veeti oo, se lähti kotiin. Miksi? Koska se on aloittajana niin myöhään. Ei vaan se vanhemmat kuulivat, et 6:30. Joo. Ei vaan Iiro. No niin, eli kaikki on jäänyt. Leikkaus. Kaikki on jäänyt. Kuka jäi eka? Kuka on enää piilossa? Ei kuka. Ole tuu. Annetaanko suus?